Good. Good boy, that was very nice. Good boy. Good. Siinähän se oli tuolleen. Kus se oli taitava. Kus se oli? Good. Jesus, Japp. Find it. Good. Good. Good boy. Hieno poika. Noin. Down. Hyvä. Noin. Hieno poika. Good. Good boy. Good. Jälki. Hyvä. Noin kuin se on taitava. Hieno poika. Hieno. Sille se lähti hyvä. Hieno. Siinä! Voi että kun se oli hyvä. Tosi hyvä. Kato tuossa. Noin. Hieno. Kyllä se oli taitava. Hyvä poika. Ihan super taitava oli. Noin. Oops.
No. Corner with a headwind and track on the right and ahead corner with the corner. Oops. Good. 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 No. Good boy. No. No. Siinä oli hieno esine. Oli täydellinen.